Jodi Jesse oli justiin mukana sisäinen saihke teemapäivässä ja 12 tunti. Eka pläjäys joudutte kuuntelemaan mua ja tukana pääsitte keskustelemaan ja vähän rentoutumaan. Mikä päivä siellä oli kaikkein päällimmäisenä mieleen? Minun mielestä tuli kyllä aika mukava tuo viimeinen tuo keho-rentoutus. Joo. Sille kuitenkin niin kiireisen kouluviikon jälkeen sitten oli mukavaa rentoutua. Mm. Mukavasti pääsitte viikonlopun viettoon sitten. Joo, kyllä, että siitä on hyvä niin jatkaa. Hyvä jatkaa, joo. Joo, kyllä. Onko tämmöistä tavallaan itsetunto tai tämmöisestä aiheesta, niin onko teillä ollut aikaisemmin koulussa jotain? No ei meillä oikeastaan ole ollut semmoisia, että joo. Tämä oli ihan uusi juttu. Voisiko tuosta rentoutumista ottaa jonkunlaisen välineen sitten ehkä itselleen jollakin tavalla? Että... No ehkä joo, minä just mietin, että siitä oli hyvä, ettei nukahtanut siihen, niin kun saattaisi iltaisin olla hyvä rentoutua just ennen kuin menee nukkumaan ja sitten saattaisi uniikin paremmin. Niinpä, jos on käynyt vähän adrenaliineilla. Joo, joo, niin sitä miettii kaikkea mahdollista turhaa sinne. Ei välttämättä aina saa heti unta. Niin, kyllä, joo. Kiva, kun olit myöskin mukana ja oli kiva päivä täällä muoniossa ja koko viikko ylipäätään, niin ei muuta kuin viikonloppuja. Joo, kiitos samaa.